Terve! Tällä kertaa aiheena on suuri ja mahtava Inarijärvi. Eli tässä videossa mä ajattelin puhua vähän Inarijärven autiotuvista, leiri- ja telttapaikoista, sitten liikkumisesta Inarijärvellä ja muutenkin kaikkea mitä tulee mieleen. Ja sitten videon lopuksi vielä paljastaa Inarijärven ottipaikkoja. Eli poikkeuksellisesti tällä kertaa ajattelin laittaa kartan ruutuun ja näyttää vähän jollakin tavalla, että mistä sieltä kalaa on oikein tullut. Mä oon tehnyt Inarijärvelle 3 reissua, eli se on se kokemuspohja, mikä mulla on, jos joku haluaa arvioida, että kuinka järkevää tekstiä tässä nyt tulee. Eli sellaiset tyypit, mitkä on siellä käynyt 10 vuotta tai 20 vuotta, niin tää ei ehkä ole teille paras video, mutta tähän kohderyhmään onkin sellaiset, jotka menee eka kertaa Inarijärvelle ja miettii, että minnekään siellä voisi mennä ja mitäkään siellä pitäisi tehdä, niin tää on enemmän suunnattu semmoisille tyypeille. Mutta aloitetaan tuolla hehkutusosuudella. Inarijärvi on tosi hieno erämainen järvi. Siellä kannattaa käydä. Se on kaunis ja karu ja tilaa riittää. Wikipedian mukaan siellä on Inarijärven pinta-ala on 1064 neliökilometriä. Eli se on Suomen järveksi 3. suurin. Eli siellä on tilaa ujomallekin tyypille. Ei välttämättä törmää kehenkään, kun käy siellä pyrisemässä. Mutta aloitetaan liikkumisesta Inarijärvellä. Inarijärvi on sen verran iso lätäkkö, että siellä paras tapa tutkia sitä on vene tai kanootista tai jollakin vesikulkuvälineellä siellä on hyvä liikkua, jos haluaa vähänkin nähdä paikkoja, mitä siellä on. Mä oon itse käyttänyt kumivenettä ja pientä moottoria. Se ei ole mikään maailman nopein yhdistelmä, mutta sillä pääsee riittävästi eteenpäin ja että ei silleen ahdistu hengiltä. Mutta jos mun pitäisi jollekin suositella, millä vehkellä sinne menee, niin mun mielestä Inarijärvi kokisi kaikkein parhaiten joko kajakista tai kanootista. Eli laitteessa, missä ei pyrise moottori. Se on äärimmäisen hieno erämainen järvi, missä varmasti on mukava meloa. Mä oon laskenut veneen tuolta Nitsijärveltä sekä sitten Nellimistä. Eli mä oon kummastakin sinne mennyt. Sen lisäksi veneenlaskupaikkoja on Inarissa, Partakossa ja sitten siellä oli semmonen, mikä se vuono nyt oli. Nanguan vuono taisi olla, jos oikein muistan. Sen niminen vuono siellä oli. Jos menee Nitsijärveltä, niin sen reitin etu on, että sillä näkee samalla Nitsijärven. Nitsijärven ja Inarijärven välissä on semmoinen pieni perattu koski, mistä pääsee helposti laskemaan veneen Inarijärven puolelle. Sitä löytyy sekä pienemmälle veneelle oleva koski, tai sitten saa vinssillä veivattua isommankin veneen sinne Inarijärven puolelle, jos siitä haluaa mennä. Kun liikkuu veneellä Inarijärvellä, niin kannattaa muistaa, että se on aika iso lätäkkö. Siellä saattaa olosuhteet muuttua hyvinkin nopeasti. Eli kannattaa varustautua sen mukaan. Me ollaan käytetty aina itse tuommoista Ursuitin kuiva välipukua tuomassa vähän semmoista itsevarmuutta siihen liikkumiseen ja muuta, että jos käy vahinko, niin ei heti ole ihan pulassa. Ja se kannattaa tosiaan ottaa huomioon, että myöskin reissua suunnitellessa, että siellä saattaa päivässä muuttua sää ihan täysin, että ei välttämättä pääse liikkumaan ihan sillä tavalla aina, kun on kuvitellut pääsevänsä. Eli pari päivää joustoa kannattaa ottaa reissuun. Inarijärvi on hyvin merkitty. Siellä on paljon erilaisia veneilymerkkejä ja niitä kannattaa noudattaa. Järvi on aika kivinen ja siellä tulee hyvinkin yllättäen, saattaa tulla kivisiä paikkoja vastaan. Mutta mä oon käyttänyt karttana tällaista kuin Inarijärven veneilykartta 4080. Ja tätä mä suosittelen kaikille. Tämä on äärimmäisen hyvä kartta kalastajallekin. Sen on merkitty syvyyskäyrät ja kaikki mahdollinen. Tämän kartan ainoa huono puoli, että tämä on ihan järkyttävän iso. Tämän kun levättää tuohon auki, niin tätä ei missään erämeiningillä pysty käyttämään. Eli mä oon tehnyt sillä tavalla, että mä oon ottanut tästä A3 kokoisia
kopioita niille paikoille, mihin mä oon mennyt, ja niitä A3 kopioita mä oon sitten pitänyt mukana, kun on liikkunut siellä. Ja sieltä tosiaan löytyy kaikki veneilymerkit kummelit rannalta ja on merkitty erilaisilla kirjaimilla paikkoja, että tosi hyvin pysyy kyllä kartalla, miten siellä pääsee menemään, että sumussakin näkee yllättävän pitkälle ja niitä kannattaa tosiaan vähän niitä väylämerkintöjä myöskin kunnioittaa, että ne on merkitty sillä tavalla, joissakin paikoissa on hyvinkin tiukkoja välejä, mistä voi sitten mennä ja jos menee ohi, niin sitten jos huono tuuri käy, niin voi käydä vähän huonosti veneen pohjalle. Mä en ole kompassia Inarijärvellä juurikaan käyttänyt, mulla on aina se ollut mukana ja sen mä suosittelen kaikille muillekin, että kerran on menty silleen, kun huolimattomasti sillä on ollut veneessä hyvässä säässä ottanut aurinkoon, niin mennyt vähän ohi sieltä, mistä on pitänyt ja keskellä järveä on aika vaikea arvioida, missä on menossa, kun ranta näyttää joka paikassa samalta, niin sitten kompassissa on kyllä sit hyötyä. Se on hyvä hätävara ja semmoista kannattaa pitää mukana. Mutta sitten vähän noista telttapaikoista ja autiotuvista. Inarijärvellä on aika hyvin autiotupia. Siellä on käsittääkseni 7 autiotupaa. 6 on siellä niin kuin Inarijärven puolella ja sitten jostain syystä tuo Suolisjärven autiotupa. Kai käsitetään, että se on Vätsärin puolen autiotupa, mutta mun mielestä se kuuluu Inarijärveen. Niin mun laskujen mukaan siellä on 7 autiotupaa. Mä oon käynyt niistä 4 ja ne on kaikki hyvin samantyyppisiä varustustasoltaan. Eli sieltä löytyy kaasut ja puut ja grilliä ja pizzerissa ja kärppätuvilla oli myöskin kompostori kalajätteelle tai perkujätteelle. Ne on hyviä paikkoja, kauniita paikkoja kaikki. Että siellä on roskikset löytyy. Tosin suosittelen, että niitä roskia vie myöskin mukanaan, että ne ei täyty niin kauhean nopeasti ne roskikset sitten. Että se on kuitenkin hankala paikka huoltaa, että siellä ei joka päivä ei käy joku tyhjentelemässä roskiksia. Sitten teltapaikoista sen verran, että monissa keskusteluissa, mitä mä oon lukenut, niin, tai Inarijärvi ohjeessa puhutaan, että Inarijärvi on täynnä hyviä telttapaikkoja. Mun näkemys on siitä pikkasen erilainen. Siellä on hienoja leiripaikkoja, mutta varsinaisesti hyviä nukkumapaikkoja siellä ei välttämättä ihan älyttömästi ole, varsinkaan tuollaiselle isolle kotateltalle. Ne rannat on aika kivisiä ja sieltä on välillä aika vaikea löytää sellaista tosi tasasta nukkumispaikkaa. Jos ajattelee sellaisella asteikolla, että tässä on törkeä hyvä nukkuu, niin semmoisia paikkoja siellä ei ole. Mutta jos aamulla herää niin, ja tulee, että nukuinpa yllättävän hyvin, vaikka on näin kivinen, niin semmoisia paikkoja siellä on paljon. Eli jotenkin sitten pitää aina vähän telttaa laittaa sellaisille paikoille, että se menee just sopivasti niiden kivien välistä, että siellä pystyy nukkumaan. Varsinkin isossa teltossa se saattaa tulla vastaan, että jossakin on aina joku juuri tai kivi pikkasen väärässä paikasta ja jollekin ihmiselle tulee sitten vähän mökkyä tonne selän alle. Telttajutus sen verran, että muurahaisia semmoisia siellä on aika vähän häiritsemässä sitä elämää, mutta muutama saari sieltäkin on löytynyt, missä on yllättävän paljon sitten kaikkia muurahaisia, että kannattaa miettiä, että onko se sitten just se paikka, mihin haluaa jäädä yöksi. Sitten sieltä löytyy tosi paljon valmiita leiripaikkoja, eli kaikennäköisiä kotarakennelmia löytyy, telttasaunapaikkoja, eli sinne ei tarvitse välttämättä lähteä rakentamaan itse enää yhtään mitään uutta, vaan voi ottaa vaan kankaat mukaan ja hyödyntää valmiita sauna- ja telttapaikkoja. Niitä löytyy kyllä, kun jaksaa vähän etsiä. Sitten vielä kalapaikoista. Eli mä lupasin tähän läväyttää, mistä mä oon saanut kaloja ja ihan silleen sutkot tarkastikin. Tää on niin iso järvi, että poikkeuksellisesti ajattelin uskaltaa tämän tehdä, että sitä ei vapavehkeen lätäkköä kalasteta tyhjäksi. Että Inarijärven ongelmat on sitten, jos siinä kalastollisesti ongelmia on, niin ne on jossakin ihan muualla. Mutta mun omat kokemukset on ollut sellaisia, että sieltä saa kalaa
suhteellisen hyvin, etenkin harjusta ja haukia ja ton tyyppistä kalaa sieltä löytyy. Taimenet on vähän vaikeampia kalastaa niillä välineillä, millä mä kalastan, mutta harjusta kyllä irtoaa silleen, että uskaltaa sanoa, että ruokakalat saa varmasti. Mutta mä oon tässä nyt levättänyt tämän ison kartan tässä esille ja täältä mä nyt sitten kerron vähän, mistä kaikkialla mä oon tässä pyörinyt. Eli loppupeleissä on 3 reissua on aika lyhyt aika näin isolle järvelle, eli varmaan 99% järvestä on kokematta vielä. Mutta mä kerron sen, mitä mä tiedän. Ja sitten joku voi sitten itse miettiä, että haluuko just näitä paikkoja käydä kokeilemassa. Mä en tiedä, missä muodossa tämä kartta tulee tuohon ruutuun, mutta mä yritän siis jonkun kartan tähän jollakin tavalla kehittää tähän videolle, että näkee myöskin tämän, mistä mä puhun. Mutta nyt mä pistän kaukoputket päähän ja aloitetaan tämä ihmettely tästä järvestä. Harjuspaikkoja on hyviä Isosöimin ympäristö, missä mä oon parina kertana pitänyt leiriä. Siitä on tullut kalaa joka reissulta. Ehkä paras paikka harjukselle on Koskivuonon ympäristö. Eli siellä on Pisterin autiotuvasta löytyy läheltä kuin Turvesaaret ja sieltä menee sitten tonne Koskivuonon ympäristöön. Se on ollut ehkä kaikkein varmin paikka. Siinä on kalaa joka puolella. Ei välttämättä tarvitse edes sanoa, että tuosta ja tuosta kannattaa käydä hettelemässä, vaan sieltä saa rannalta hettelmältä melkein mistä tahansa voi saada harjuksia. Siellä on myöskin aikamoiset urat noissa rannoilla, että näkee, että siellä moni muukin on kalastellut. Pikkasen Suolisvuonosta. Mä oon kerran ajanut sen läpi, pysähtynyt kerran tuossa. Se taisi olla toi Keinosaari. Kalastelin siinä jonkun aikaa ja pari harjosta sain siitä, että siinä on myöskin harjuspaikka. Ja varmasti myöskin moni muu, tai kaikki muut saaret tuossa Suolisvuodon matkalta, niin on sitten myöskin hyviä ottipaikkoja. Sitten myöskin Pahtasalmen saaret tuolla. Sieltä on tullut hyvin harjusta. Olen pari kertaa käynyt siellä ja joka kerta tullut jotakin. Ei mitään suuria määriä, mutta kaloja on saanut kuitenkin. Sieltä on tullut myöskin haukia. 1 kappale. Se ei varsinaisesti haukipaikka ehkä ole kuitenkaan, mutta mainitaan nyt kuitenkin, kun semmoinen sieltä on tullut. Ja myöskin Vasikkasaaresta kävin joskus kalastamassa. En saanut harjusta sieltä, mutta sain hauen. Eli sieltä voi saada semmoisenkin, jos hyvä tuuri tai huono tuuri, riippuu miten sitä sitten haluaa itse käsitellä, niin on. Sitten Iso Roiro ja Papinsaari. Siitä ympäristöstä on saanut myöskin harjuksia. En mitenkään kauheasti määrällisesti paljon, mutta on kuitenkin tullut kaloja. Papinsaaressa on käynyt pari kertaa kalastamassa. Toisella kerralla tuli kaloja, toisella ei. Iso Roirokin on paikkana semmoinen, että siitä on tullut aika vähän itse asiassa kaloja, mutta on kuitenkin tullut. Ei ole paras paikka, mutta kyllä sieltä harjuksia saa. Ja kaikki nuo harjukset, mitä on tässä onkinut, niin ne on tullut tuosta aika läheltä rantaa. Eli ne on myöskin perhokalastajan tavoiteltavissa nuo kalat. Että ei olisi ollut pakko käyttää virppaa, jos ei olisi halunnut. Mä oon kalastanut paljon kumiveneestä käsin, niin sen takia mä oon käyttänyt virveli. Se on turvallisempi kumiveneessä kuin toi perhopopa, varsinkin silloin, kun siinä on toinen ihminen mukana. Mutta sitten, mistä täältä on tullut isoimmat kalat, niin mä laitan nyt nekin, eli isommat kalat tarkoittaa yli 50-senttisiä harjuksia. Niin tuolta Pahtasalmen saarista on tullut toinen. Se tuli tällä viimeisellä reissulla. Se on yksi sitä harvoja kalaa, mikä tuli sen verran syvältä, että se ei olisi ollut heittokalastajan tai rannalta kalastavan ulottuvilla se kala, mutta vetouistelemalla tuli sieltä sitten tuommoinen 1,3 kiloinen harjus. Ja toinen harjus on tosta, kun menee Isosöimistä eteenpäin, niin tuolla on semmoinen, mä en tiedä sanotaanko ne nyt kummeleeksi vai ei, mutta merimerkki, missä lukee A, niin siinä on saari, siinä A:n kohdalla, niin siitä tuli sitten toinen yli 50-senttinen harjus, mikä on näillä reissulla saanut. Ja ne on harjuksista kaikkein isommat kalat. Taimen on vähän hankalampi kala kerto. Taimeni on tullut sieltä täältä satunnaisia. Eli ehkä mä jätän taimenen tässä
käsittelemättä sen kummemmin, koska ne määrät, mitä mä oon nyt saanut, se on loppujen lopuksi aika pieni sitten, että on tullut alle 10 taimenta on saanut ja niistä yksikään ei ole mitallinen, niin jätetään se ehkä sitten johonkin toisten kerrottavaksi tai sitten pitää itse tehdä vielä joku varsinainen taimenreissu, niin sitten saa ehkä siitä hommasta enemmän selkoa. Mutta nämä kuvitukset, mitä tähän päälle on tullut, niin on noista mun aikaisemmista Inarijärven videoista. Jos haluaa tarkemmin tsekkailla, että minkä näköistä meininkiä se on ollut, niin kannattaa ne videot tsekata. Eli tässä on suurin osa näistä jutuista, mitä tässä, tai kuvista, mitä näkyy tässä, niin ne on ollut tommosia vanhoja pätkejä, ja sitten tästä viimeisimmältä reissulta on sitten osa, mistä en ole juttua enkä tehnyt enkä teekään reissujuttua. Että se oli niin sateinen reissu, että siinä tuli pikkasen vähemmän matskua. Mutta siinä Inarijärvestä. En tiedä osaanko tästä kertoa sen enempää muuta kuin, että kannattaa mennä. Nämä kalapaikat ja mitä mä oon tässä maininnut, niin nämä mestat, niin ne on vain yksi pieni osa tätä järveä. Täällä on paljon varmasti muutakin hienoa ja ihmeellistä katsottavaa. Kannattaa mennä ja löytää ne omat paikat sieltä. Semmoista. Toivottavasti tästä oli jollekin jotain hyötyä. Mun mielestä tämä on tosi mahtava paikka ja siellä kannattaa käydä. Ja tuun itsekin menemään joskus vielä uudestaan. Nyt mä pidän muutaman vuoden breikin tästä ehkä. Ja sitten kun on käynyt parilaista muuta reissua, niin sitten voi mennä taas uudestaan sinne. Ja niin, sen verran ehkä tuosta leiriytymistä just voisi mainita, että siellä on puita löytyy kyllä niin paljon, että mitään puuta ei kannata kantaa mukana. Että Inarijärven saaresta löytyy kuivaa poltettavaa puuta yllin kyllin kamiinalle ja nuotille ja vaikka mille kokolle, mitä siellä haluaa virittää. Mutta kiitos kun jaksoitte katsoa ja palataan aiheeseen taas. Tykätkää kanavasta ja lisää matskua tulee, kun keksii vaan mistä tekee. Ja esittäkää kysymyksiä ja vastailen jos osaan. Ja jos en osaa, niin toivottavasti joku muu osaa ja niin poispäin. Kiitoksia. Moikka.